Seuraavalle mukavaa ja niin otetaan sekunnin jälkeen kyllä. Sauli sanoi hyvin sen erottuu suoraan. Erottiin, niin Sauli sanoi mulle niin. No niin, hyvät ystävät. Näin olemme saaneet Sauli Niinistön presidenttiehdokkaamme tänne Hämeeseen Hämepäivää viettämään ja otetaan tähän alkuun tietysti terveiset heti tuolta kiertueelta, miten on kampanja edennyt ja minkälaisia mietteitä meidän ehdokkaalla on, ja sen jälkeen tulemme esittelemään suomalaisen teon, joka on meillä vahvasti myös riihimäkeläinen ja hämäläinen teko, ja sen jälkeen varmasti ihan kaikilla ei henkilökohtaisesti ehkä ole aikaa tässä juttusille tulla, mutta varmasti moni ehtii käydä vielä ehdokastamme tervehtimässä. Mutta Sauli Niinistö, olet lämpimästi tervetullut, ole hyvä. Kiitoksia kovasti. Joo, Timo, kun kyselit, että miten tämä kierros on mennyt, niin oikeastaan se näkyy täälläkin. Meillä on ollut todella hienosti väkeä kautta linjan. Maakuntakierrosta on tehty nyt herkeämättä. Takana taitaa olla lähes 40 päivää kiertelyä. Tilaisuuksia kertyy siinä jo liki 300 ja ihmisiä on tavattu sitten kymmenissä tuhansissa. Ehkä taitaa mennä sinne 100:kin rikki. Mutta on ilo nähdä teidät täällä näin runsaslukuisena. Minä olen suorastaan otettu. No niin, tässä on aikaa vajaa 2 viikkoa vaalien ensimmäiseen kierrokseen. Olen sanonut, että olen Suomella töissä, niin kuin te kaikki olette Suomella töissä. Se tarkoittaa sitä, että jokaisella meillä on täällä oma osamme. Jokainen meistä on arvokas. Ne, jotka ovat töissä, jotka ovat työnsä tehneet, jotka opiskelevat tai hakevat töitä tai tekevät kotona arvokasta työtä. Meidän jokaisella on osamme tämän maan rakentamisessa ja me olemme arvokkaita. Jokainen meistä on arvokas toinen toisille. Muistetaan se, pidetään se mielessä. Kun antaa arvoa, saa myöskin arvoa. Jokainen työ on arvokas. Jokainen ihminen on arvokas. Siitä on suomalainen suuruus lähtöisin. Me tänäänkin näemme suomalaisen teon. Niitä on lukemattomia. Suurimmat suomalaiset teot liittyvät siihen, että Suomi on toisen maailmansodan jälkeen kiistatta parhaiten edistynyt maa maailmassa. Mitataan sitä sitten hyvinvoinnilla, mitataan sitä ympäristöllä, mitataan sitä demokratialla, tasa-arvolla, millä tahansa. Ja niin kuin olette nähneet, kaikissa maailman mittareissa, jossa jotain hyvää mitataan, Suomi on 10 kärjessä, mahdollisesti joskus aivan kärkitiloilla. Niin hyvä maa meillä on, niin hyvä maa me olemme saaneet, ja sellaista maata minä olen kovin halukas rakentamaan edelleen. Presidentin tärkeä tehtävä on johtaa ulkopolitiikkaa. Minun kilpakumppanini ovat mielellään sanoneet, että he ovat valtavan kokeneita ulkopolitiikan johtamisessa, ja minä taas en sitä aluetta tuntisi. He ovatkin kokeneita johtamaan ulkopolitiikkaa, ei siis mitään, mutta ulkopolitiikka ei ole hämytiedettä. Ulkopolitiikka tarkoittaa asioiden hoitoa kansainvälisellä tasolla. Mitä ne asiat ovat? Pääasiassa tänä päivänä ne ovat talouden varjostamia. Lähes kaikkeen ulkosuhteisiin liittyy se, että tämä talouden tilanne, kova kansainvälinen kilpailu, joka tulee kehittyvistä maista, läntisen maailman ylivelkaantuminen, kaikki tämä heijastuu kansainväliseen politiikkaan ja erityisesti valtapolitiikkaan. Se onkin siis niin, että se on asioiden hoitamista, selvittämistä, eteenpäin viemistä kansainvälisessä yhteydessä tuo ulkopolitiikka. Minä väitän, että minulla on laajin kansainvälinen kokemus, laaja-alaisin kansainvälinen kokemus kaikista hakijoista, jos kerran itseänsä kehumaan ruvetaan.
Ja sehän sujuu. Ulkopolitiikan johtaminen tänä päivänä tarkoittaa sitä, että presidentin on nähtävä eteenpäin. On pidettävä tuntosarvet ulkona, on nähtävä, miten tämä meidän pienemmäksi ja pienemmäksi käyvä maailmamme, mihin suuntaan se kehittyy. Ja siitä osattava tehdä strategisia johtopäätöksiä, miten Suomi luovii siinä muuttuvassa maailmassa. Aina on luovunut hyvin. Pieni on nopea, pieni on joustava, nopea liikkeinen, päättäväinen. Sillä tavalla Suomi turvaa ulkoisen vakauden ja rauhallisuuden. Se on primääri tehtävä ulkopolitiikalla. Minä viittasin jo siihen, että tämä suomalainen ihme on yhdessä rakennettu, ja niin se on. Tällainen sosiaalinen koheesio, yhteiskunnan, yhteisön eheys, se nousee tulevaisuudessa kilpailutekijäksi suorastaan. Enemmän vielä kuin tänä päivänä. Oikeastaan valitettavastikin niin sen vuoksi, että kääntäen tämä merkitsee, että kaikki yhteiskunnat eivät ole välttämättä aivan vakaita. Pidetään Suomi vakaana. Se on yksi kilpailukykyelementti tulevaisuudessa. Ja me pidämme Suomen vakaana pitämällä tämän yhteisön yhdessä. Otan tässä, jos aikaa on, erään kysymyksen esiin, joka minua erityisesti on huolestuttanut ja jonka olisin ottanut esiin, jos olisin ollut presidentti, hyvin voimakkaasti. Ja se koskee nuorten ja lasten syrjäytymistä. Mehän kaikki muistamme, miten Vanhanen pääministerinä sanoi, että me tarvitsemme lisää lapsia. Me kaikki tiedämme, että 50 000 nuorta, yksi ikäluokka nuoria, vuosikerta nuoria on kokonaan syrjässä. Kukaan ei omassa elämässään menettele sillä tavalla, että jos tarvitsee jotakin, työntää sen tarvitun syrjään. Eikä Suomi voi menetellä sillä tavalla, että jos me tarvitsemme tekeviä käsiä, ajattelevia aivoja, oivaavia käsiä, ikäännymme, että me työnnämme ne syrjään. Ei, ne täytyy pitää mukana. Ja tiedän, että tässäkin joukossa on paljon sellaisia, jotka vapaaehtoistyönään ovat nuorten ja lasten asialla. Tai liikunnan parissa tai kulttuurijärjestöjen parissa pitämässä nuoria mukana. Jaksakaa tehdä sitä työtä. Se on äärimmäisen tärkeää, mutta minä muistutan meitä kaikkia. Olisiko meillä kaikilla jotakin tässä suhteessa tehtävissä? Onko meitä lähelläkin joku, joka onkin ulkona tai vaarassa mennä ulos? Muistuttaisin erityisesti nuoria ja nuorten vanhempia. Pitäkää mielessä se ja muistuttakaa nuorillenne se vanha hyvä suomalainen periaate, että kaveria ei jätetä eikä ainakaan heikkoa kaveria. Me voimme tässä jokainen tehdä jotakin. Joskus se on niin pienestä kiinni, miten se nuori elämä lähtee liikkumaan tai minne se viisari kääntyy. Pieni apu, pieni neuvo. Ne saattavat kääntää koko kelkan. Hyvät ystävät, tällaisilla ajatuksilla halusin teitä tervehtiä ja lopuksi ihan yhteisesti käydään sitten erikseen keskusteluja, jos ja kun siihen varmaan jää aikaa. Eipä sitten muuta kuin erinomaisen hyvää alkaneen vuoden jatkoa, oikein teräviä kyniä ja teräviä mietteitä sinne vaaliuurnille ja ennen kaikkea hyvää teidän elämäänne. Nyt sitten on tarkoitus kertoa yhdestä suomalaisesta teosta. Se on Joutsen Finland, Riihimäeltä oleva suomalainen perheyritys, joka on alansa huipulla. Ja toimitusjohtaja Eero Kotkasa. Arvoisa presidentti ehdokas Sauli Niinistö, arvoisat Niinistön tukijat. Joutsen Finland perustettiin 1936 Helsinkiin ja sen perusti äidin isäni Marius Peters, joka oli tanskalainen. Siis yritys on maahanmuuttajan perustama. Ja vuonna 1954 muutettiin Helsingistä Riihimäelle, tilat oli pienet. Se miksi tultiin Riihimäelle oli se, että täällä on hyvä vesi ja täällä on hyvät liikenneyhteydet. Se pitää edelleen paikkaa. Meillä on pitkä
eläkeikä. Isoisä jäi toimitusjohtajan tehtävästä eläkkeelle 89-vuotiaana ja äiti vähän paranti sitä ja 90-vuotiaana. Mä sanon sen, mitä isoisä sanoi minulle, kun mä olin 29, kun mä aloitin, niin kuin tiedätte, 30 vuotta aikaa. Hän oli siis tanskalais-syntynyt, sen takia vähän murre. Eero, se mitä sinä aikoi tehdä, tee ennen kuin sinä täyttä 80. Sitten se käy heikompi. Hän tarvitsi tietenkin polviaan, kun hän oli ylipainoinen ollut 60 vuotta. Me valmistamme täällä Riihimäellä untuvaasuja ja meillä on tässä on, joskus ideat tulee siitä, että joku tilaa. Ja Pihkalan reskikunta tilasi vuonna 1966, he hiihtyvät Grönlannin ja halki, he tilaavat untuvatakin. Ja tässä on se takki. Pahvi Niinistön päällä ja sellainen oikea joutsen takki on tulevan presidenttimme päällä. Tuolla aikataululla täytyy olla vähän parempi takki, millä tultiin sisään. Tämä on Riihimäellä lähdetään. Voi, kiitoksia kovasti. Tää istuu heti. En taida ottaa takkia enää pois sen vaaleja ollenkaan. Kiitos kovasti. Tämä on vaikuttava tarina. Siinä on, niin kuin itse kerroitte, valtavasti erilaisia elementtejä. On pitkä perheyritystausta, josta ei eläkkeelle jäädäkään ihan noin vain. Sekin liittyy suomalaiseen keskusteluun ehkä tänä päivänä. Ja viittaamainen maahanmuuttotausta, sekin liittyy suomalaiseen keskusteluun. Kaikki hyvin positiivisella tavalla. Ani, saako aplodit? Kiitoksia Sauli Niinistö ja kiitoksia Kotkasaaret ja Joutsen Finland. Nyt meillä on tässä hyvä aikaa pieni tovi sitten jututtaa presidenttiehdokastamme ja se varmasti tapahtuu helpoiten niin, että Sauli lähtee tässä kiertämään ja jututtamaan teitä ja käykää tuolla hakemassa kahvia ja ässäpipareita ja sieltä löydätte myös esitteitä, aivan uunituoreita esitteitä kotiin vietäväksi. Eli tulkaa kaikki sisälle. Valitettavasti nämä Sauli Niinistön tilaisuudet ovat sellaisia, että kaikille ei istumapaikkaa riitä, mutta tehdään sovulla vähän lisää tilaa ja saadaan tuulikaapistakin väki tänne sisälle. Eli Sauli Niinistö täällä meidän seurassa. Me annetaan vielä kerran raikuvat aplodit ja tsemppikädet.